Hei, nyt on hyvä hetki liittyä e-akatemiaan. E-akatemiasta löydät meidän Svartsko Professionalin tuotteiden tuotetietoja, kuinka niitä tuotteita käytetään sekä tekniikoita. Jos et tosiaan ole vielä rekisteröitynyt e-akatemiaan, mene meidän e-akatemian verkkosivuille, paina rekisteröidy nyt, täytä omat tietosi, liikkeen tiedot, pudotusvalikosta valitse ammattistailisti, se kuvaa meitä kampaajana, tai esimerkiksi tuolin vuokraaja, jos olette vuokratuolilaisia. Sen jälkeen luotte myös itsellenne vahvan salasanan, jonka myös muistatte. Kirjaudutte sisään ja siinä yhteydessä, kun ensimmäisen kerran kirjaudutte sisään, painakaa muista minut. Se helpottaa kirjautumista jatkossa ja sivuston myös voi laittaa esimerkiksi kirjan merkkeihin omasta puhelimesta. E-akatemia tosiaan toimii ihan millä tahansa alustalla. Voit käyttää sitä puhelimella, tabletilla tai tietokoneella. Sinulla on tietopankki aina mukanasi, josta voit aina oppia lisää. Nähdään E-akatemiassa.